Kuks on ottanut testiinsä mielenkiintoisen hyökkääjän. Asiasta uutisoi Savon Sanomat. 24-vuotias Kosovon albaani Albion Avdiaj saapuu Kuopion Sveitsin suurseura Grasshopperin riveistä. Avdiaj on Kosovon A-maajoukkuepelaaja. Hyökkääjä pelasi kuitenkin nuorten ikäluokissa myös Albanian ja Sveitsin väreissä. Seuratasolla Avdiaj on nähty Grasshopperin lisäksi Vadusissa ja Wolfsburgin reserveissä. Jos Avdiaj läpäisee testijakson, hän pelaa KUPS:ssä lainalla Grasshopperista. Kuopiossa koeajalla jatkaa myös amerikkalaishyökkääjä Sean Okolia. Okolia edusti viime kaudella MLS-liigassa New York Cityä. Lähde: Savon Sanomat. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futi.